No niin, siinä me laitetaan. Sitten kun me laitetaan vielä hyvä istuma-asennon, niin se on tässä ehkä se haaste. Haastavin osa. Niin, mikä kaikki on jumissa. No, eikö se ole siinä? Se on. Homma ei ole hoidetti, mutta alkaa. Niin. Täällä me ollaan istuskella ja mulla on Eevi Minkkinen täällä vieressä. Ja on hyvä fiilis, nimittäin en ole ihan hetken tehnyt podcastia, niin kuin sanoin tuossa livenä silleen kasvotusta, niin huomasin jo aamulla, että jumpe. En nyt sano, että jännittää, mutta semmoinen tikku mukava kutina on tässä. Sama fiilis jo, varsinkin kun sä alustit, että on tulossa hyvin suoria kysymyksiä, niin oli vähän semmoinen pieni terveellinen kutina, että mitäköhän tapahtuu. Mahtavaa. Eevi oli mulla toisena vieraana nyt tässä podcast-hommassa, mitä on tällä toisella kierroksella, jos näin voi sanoa, menossa tässä, niin on hyvä fiilis siitä, että aina kun teikäläisen kanssa pääsee juttelemaan, niin musta tuntuu, että aika hyvin päästään aina asioiden ytimeen. Ja silloin viime kerrallakin, kun nähtiin ja juteltiin, niin muistan, että sen jälkeenkin oli silleen monta kelaa. En nyt sano, että meni uusiksi, mutta tiedätkö, mulla on ainakin sellainen fiilis, että koko ajan tässä tätä ihmisen sekä sitä fyysistä hyvinvointia, mutta tätä psyykettäkin kartoittaa, että tekee sitä omaa sisäistä karttaa, että miten me toimitaan. Ja sun jälkeen oli vähän sellainen fiilis, että nyt oli taas jotain semmoisia palasia löytynyt sieltä, että kartta on taas pikkusen isompi. Niin. Ja sama kokemus, se keskustelu käytiin just tästä autenttisesta kommunikaatiosta, niin siitä tuli paljon sellaista, mistä jää itsellekin pureskeltavaa niin kuin pitkäksi aikaa. Se on ihan mahtavaa, kun tulee se avoin tila keskustella ja löytää, että joku laajenee itsessä ja toivottavasti myös just kuulijoissa. Todellakin. Kyllä ainakin itse sai semmoista palautetta, että sama. Kyllä se on ainakin, ja en nyt sano, että se on antanut vastauksia, mutta on just pistänyt niitä keloja pyörimään. Ja se on itse asiassa se, mitä mä tässäkin jaksossa haluan. Ja mä haluan oikeastaan tähän alkuun heti sanoa, että koska mä en jaksa tätä joka kysymyksen aikana sanoa, että mä itse toivoisin, että just joka tätäkin kuuntelee, että saisi semmoisia oivalluksia, ehkä kysymyksiä, ehkä vaihtoehtoja, pohdintoja siihen, että mikä on mahdollista. Ei niinkään se, että me ehkä kerrotaan ne nyt, että mitä pitää tehdä. Ja sitten kun puhutaan isoista asioista, niin totta kai sitten meillä aina pitäisi mennä siihen yksilöön, ja mikä siellä yksilön tilanne on, mitä me ei tietenkään tässä pystytä tekemään. Ja haluan tämän sen takia sanoa, että sitten kun käydään tätä keskustelua, että ei tarvitse joka kerta sanoa, että sitten se yksilötilanne. Että puretaan se nyt tässä, niin nyt voi lähteä liikenteeseen. Mutta miten, mihin mä halusin mennä sun kanssa on erityisesti nyt, kun me ollaan tätä korona-aikaa eletty. Ja sitten jos miettii ihmiskohtaamisia ja miettii ihmisiä, nyt vaikka miettii omaa työtäkin, niin ei ole päässyt tekemään hirveästi semmoista kasvotusten olevaa työtä. Ja ihmiset on ollut aika pitkälti kotona. Ja sitten jos miettii sitä silleen ihmissuhteen kannalta, niin mitä ajatuksia tämä on sussa herättänyt? Ihan silleen, jos vähän rajaan siihen niin kuin just perheeseen, parisuhteisiin, ihmissuhteisiin, kun tulee tämmöinen poikkeusaika, niin minkälaisia keloja sulla on liikkunut aiheeseen liittyen? Oi, tosi tärkeä kysymys kyllä. Mä luulen, että tämmöiset asiat kuin korona tai mikä tahansa poikkeustilanne, niin ne on niin kuin vahvistimia ja niin kuin tekee vaan tiiviimmin näkyville sen, mikä jo on. Et ei pääse ehkä samoin tavoin välttää tai pakenee tai jotenkin harhauttaa itseään pois siitä, jota on joskus siellä arjessa aika vaikea niin kuin katsoa ja kohdata. Niin ehkä se eka mun näkemys on, että korona tai mikä hyvänsä tekee sen vaan näkyvämmäksi. Ihan niin kuin toinen, ehkä kauhean verrata, mutta vähän niin kuin parisuhde, jos tulee lapsi, niin ei se niin kuin pelasta liittoa, eikä se kyllä pahennakaan sitä, vaan se niin kuin tekee näkyvämmäksi sen, mikä toimii ja mikä ei toimi. Ja samahan tämmöiset kaikki on niitä mahdollistajia, että miten me laitetaan tämä toimii, tai mitä tässä meidän vaikka perheessä meidän olisi hyvä harjoitella, tai miten me pidetään huolta siitä, että on vaikka tervettä erillisyyttä. Et vaikka omassa kodissa niin jouduttiin kautta saatiin harjoitella sitä, että nyt me tehdään niin kuin viikkolukujärjestys, tuossa on mun oma aika, tuossa on sun oma aika, tuossa on työsetti ja tuossa on sitä, tuossa on tätä, että mä koen, että mua se auttaa ainakin vähän niin kuin ryhdistyä semmoisessa rakastavassa struktuurissa,
Et ei semmoinen kuin pakkomielteinen suunnittelu, mutta semmoinen, että miten me otetaan huomioon vaikka se, että mulla on tarve omalle tilalle ja sulla on tarve ja kaikki siis, mikä voi tuoda nyt esiin myös vaikka seksinkin aikatauluttaminen. Et vaikka se voi tuntua vähän tekniseltä, mutta et jos asioille ei ota aikaa, niin se jää vähän randomiksi, että milloin nämä asiat sitten tapahtuu, niin se tulee ekana mieleen. Joo. Ihan mahtavaa. Tuossa tuli jo oikeastaan 4 semmoista teemaa, mistä mä haluan vähän enemmänkin kysyä, mutta mä yritän, että en mene asioiden edelle, koska mä vähän haluaisin tuohon, en tiedä käytitkö sanaa vahvistin, mutta se oli just itselläkin aamulla mietin sitä, että tämä nopeuttaa hyvin pitkälti. Että tämmöiset just ei ehkä tuo välttämättä mitään uutta siitä ihmisestä itsestä, mutta koska se tilanne on uusi, niin se tuo uudenlaisen ilmentymän sille toiselle ihmiselle nähtäväksi. Tai itse fiilistelen silleen, että tämä nopeuttaa nyt sitä, että se mikä olisi ehkä tullut 5 vuoden päästä näkyväksi, niin nyt se tuleekin niin kuin välittömästi. Ja sitten jos ei välttämättä tunne vielä toista ihmistä, niin se voi olla semmoinen jopa vähän niin kuin suoraan kasvoille tulee, että ahaa, sus on tämmöisiäkin piirteitä. Mutta mä uskon kanssa itse siihen, että ne on siellä, mutta se vaan nopeuttaa sitä, että ne tulee näkyväksi. No toipa just, että okei, että näin sä toimit paineen alla, tai tältä se näyttää, kun sä pelkäät, että kyllähän taas jälleen tämä korona on semmoinen, että se tuo meistä näkyville niin monenlaista, että naureskellaanko me sille vai ollaanko me ihan niin kuin kauhuissa. Mitä se ikinä niin kuin herättääkään, että se on meissä jo taipumuksena, ei vaan suhteessa koronaan, vaan asioihin, jotka herättää epätietoisuutta ja miten mä selviin ja miten me selvitään ja mitä kaikkea tähän liittyy, niin just näin vahvistaa, kirkastaa sitä. Mm. Joo, ja toi on itse asiassa kiehtovaa, voisi mennäkin tohon, koska just toi, mitä sanot, että nyt kun on haastetekijä, ja totta kai onhan elämässä paljon muitakin haastetekijöitä, mutta tämä nyt on yksi tässä ihan selkeä, niin se, että miten me mukaudutaan stressiin, mitkä on ne meidän stressin selviytymiskeinot. Ja sitten jos miettii 2 ihmistä, niin harvoinhan ne on samanlaisia, niin kuin olet ehkä huomannut. Yep. Niin miten sä näkisit tässä, että jos toisella jos on vaikka silleen tosi rento suhde, että no ei tässä ole mitään, että tämä nyt on, näitä tulee ja menee ja toinen on sitten paniikissa. Niin musta tuntuu, että siinä tapahtuu ehkä helposti se, että ei tulla kohdatuksi, ei tulla nähdyksi. Mm. Ja sitten on se sitten totuus mikä tahansa, mikä nyt teet tämän keskustelun aihe, mutta yleensäkin se, että miten me ilmennetään stressiä tai miten me suhtaudutaan stressiin, jos ne eroaa, niin miten me voidaan päästä siinä vähän lähemmäs, että me ymmärrettäisiin sitä toista, että okei, toi, koska musta tuntuu, että tämmöisistä ei välttämättä hirveästi puhuta, että ehkä enemmänkin naureskella, että no mitä sä nyt stressaat siinä, että en se ole mitään. No saatko kiinni? Just, joo, tässä ei saan. Suoraan kysymystä ole. Mutta. Mä saan kiinni ja toi on niinku semmoinen ilmiö, että vaikka nyt taas jos sitä parisuhdetta miettii, niin siellä tulee vääjäämättä niinku kohti, jos ollaan eri, katsomme asiaa eri tavoin ja vaikka just nämä erilaiset selviytymiskeinot on niinku hyvä esimerkki siitä ja yleensähän meissä on se tendenssi, että mä haluaisin, että me nähdään tämä asia samoin. Jouko, että sitten mulla olisi helpompaa, jos säkin olisit silleen, että eikäs mitään hätää, tai mulla olisi helpompaa, jos sä... Näin, ehkä se tulee niinku ihan alkuun sen luokse, että voinko mä hyväksyä sen, että me ei nähdä tätä nyt samoin, tai ne meidän keinot on eri. Ja mitä se sitten taas herättää musta? Herättääkö se musta pelkoa, että tunnenko mä enää sua ja voidaanko me enää kohdata? Ja jotenkin ehkä siinäkin se kerros kerrokselta ajattelu. Että mä voin vaikka itsessäni myöntää, että mun tämä ensimmäinen koronareaktio oli semmoinen, että aivan liioiteltu mediahässäkkä. Mä sain tietää tästä, kun en seuraa uutisia, niin vasta siinä kohtaa, kun vessapaperit alkaa tyhjätä ja mitä täällä vauhkottaa. Ja sitten tunnistin, että okei, tämä on niinku kieltämistä myös. Että tämä munkin reaktio on kieltämistä, että tämmöinen asia tapahtuu ja mä en tiedä. Mä en ihan oikeasti tiedä, mitä täällä tapahtuu. Ja jotenkin siitä tuli mun sellainen rukous, että mitä jos mä en lähtisi kumpaakaan ääripäähän, että nyt mä tiedän, että tätä ei ole, tai nyt mä tiedän, että tämä on, vaan mä siis mä koko aika palata siihen, että mä en tiedä, ja olla sen kanssa, että mä en tiedä, ja hyväksyä, että mä en tiedä, ja kukaan muukaan meistä ei tiedä. Ja se tuntui mulle niin kuin eniten siinä todelta, ja kysyi, että mitä mä sit voin tehdä, että on niin paljon, mitä mä en tiedä,
mutta mitä mä voin tehdä. Ja se usein liittyy siihen ihan tosi läheiseen perheeseen, että miten mä pidän mun perheestä huolta, miten me niin kun järjestetään, että tämän epätietoisuuden keskellä meillä on sit keskinäistä turvaa ja yhteyttä ja tällaisia asioita. Joo, tuo on kiehtovaa, että meillähän on aina se, että kun me ei tiedetä jotain, niin me haetaan siihen ratkaisuja, me haetaan siihen ymmärrystä ja sitten on se sitten aina osuva tai ei, niin me aina kuitenkin se mieli toimii silleen, että se pyrkii ymmärtämään ja se pyrkii hakemaan sitä ratkaisua. Ja se on tosiaan, mä itsekin huomasin sen, että miten silloin just menen tähän vessapaperi-hässäkkään, että joku oli tehnyt jonkun mun mielestä hauskan meemin siitä ja sitten mua se nauratti, mä jaoin sen Instagramin puolella omissa storeissa ja sitten joku mun seuraaja siitä suivaantui, että tämmöisellä asialla leikitellään. Se oli mullekin silleen herätä, että okei, että mun mielestä tämä nyt oli vaan hauska juttu, mutta se antoi jotenkin sen ymmärryksen, että miten nopeasti me mennään erilaisiin kohtiin, kun meille tulee joku, on se sitten, nyt käytän tässä tapauksessa tätä korona-esimerkkinä, mutta jos ihan mennään vaikka parisuhteisiinkin, että tulee vaikka työpaikan menetys, tulee kuolemaa, tulee muuttoa, muuta, niin aina kun joku muuttuu, niin että miten nopeasti me mennään erilaisiin kohtiin ihmisinä ja reagoidaan siitä kohti. Ja sitten jos me ainoastaan ymmärretään se oma kohta, niin helposti, niin kuin itsekin tekee sitten, että ei tavallaan näe sitä, että mitä muuta on olemassa. Et sen takia jotenkin itse on kiehtovaa tässä omassa työssä, että pääsee näkemään niin monenlaisia reaktioita. Ei tarvitse kuin kirjoittaa jotain tai laittaa video jonnekin, niin sieltä tulee monenlaista aina. Niin se on jotenkin kiehtovaa, että pyrkiä ymmärtämään ihmistä itseään enemmän sitä kautta. Mutta oikeastaan ehkä kysymys, mikä tästä pitkästä höpinästä nousee, on se, että miten, koska niin kuin itsekin fiilistelen sitä, että se, on, se vaikeus nähdä sitä toista on jotenkin tosi vaikea, että sitä kuitenkin lukittaa sen oman niin vahvasti. Miten me löydetään sitä ymmärrystä? Onko siihen olemassa edes mitään semmoista yhtä reittiä? Tuskin. Niin, ei varmaan ole yhtä, mutta voisin kertoa, mitkä on niin kuin mua auttanut. Niin ihan siis psykodraama ja se kokeileminen, varsinkin konfliktitilanteissa, kun usein parisuhteissa nyt on se, että me reagoidaan vähän vastakkaisilla tavoilla ja vaikka omassa suhteessa toinen jähmettyy ja mä niin kuin sanon aina, että alkoi teatterikorkeakoulun pääsykokeet ja kummankin se tavallaan ehkä tunne on hyvin sama. Mutta me ollaan sitten esimerkiksi nyt vaikka tästä parisuhdekontekstista ihan kokeiltu toistemme rooleja. Että tilanne, missä konflikti ei ole päällä, niin no niin, nyt meillä on näytelmäilta ja mä otan hänen roolin ja hän ottaa mun. Ja se on yllättävän voimallista kokea sitä, että okei, että hänen maailmassa se on näin ja mun maailmassa se on näin. Ja toki sit myös tämä on tavallaan tosi niinku rohkeeta ja vaatii tosi paljon turvaa ja myös monien defenssien läpi menemistä, että kokeilee. Mutta ehkä sitten taas se niinku helpompi, mistä lähtee, on se, että jos suostuu pysähtyä siihen, että hetkinen, että mitä mun ihan oikeasti tapahtuu ja voisinko mä jakaa sitä. Koska silloin ollaan usein jo aika haavoittuvaisen äärellä, että silloin kun mä vetäydyn, mä oikeasti pelottaa. Tai silloin, kun mä paiskon ovia, tai mitä se kenelläkin onkaan, että mua pelottaa. Ja mun pää sanoo silloin, että nyt sä jätät mut, tai nyt sä arvostelit mua. Tai että mikä se on tavallaan se tarina, jota meidän joku tämmönen psyykkeen suojeleva osa silloin kertoo. Mä kans hirveästi tykkään niin kun hahmottaa psyykkeen osia, että siellä on pelokas ja siellä on kriitikko ja siellä on utelias ja siellä on niin kuin monia erinäköisiä tyyppejä kaikissa meissä. Ja sitten jos niitä pystyy vähän niin kuin eriyttämään, että niin, tämä on yksi osa mua ja sitten musta on paljon muuta. Ja mitä se olisi, jos sellaisella hetkellä, kun mulla on vaikka pelokas osa päällä, että mä sallin sen olla, mä en yritä päästä siitä eroon, mut kutsun vaikka paikalle uteliaan osan. Tai kutsun vaan jotenkin sitä, että minkälainen näkökulma olisi, jos tätä katsoisi vaikka jonkun vanhan viisaan arkkityypin kautta. Et jotenkin niin kuin myös muistaa, että meissä itsessä on tosi monia eri
kulmia ja kohtia. Joskus niitä pitää vaan vähän niin kuin aktivoida, että pääsee niihin muihinkin. Mutta aina niin kuin sillä validoinnilla sitä pelkoa kohtaa, että kun kaikissa meissä sitä on kuitenkin, niin sitä ei niin kuin tarvitse jotenkin sanoa, että ei mua oikeasti pelota, mutta todellakin pelottaa, niin kuin muitakin. Tartun hetkeksi tuohon arkkityyppiin. Mulla on siis itsellä nyt elokuussa tulossa kirja Miehen vuoro tuntea, ja siellä käyn vähän semmoisia tietyllä tavalla hyvin perustavanlaatuisia arkkityyppiä miehelle ennen kaikkea, mitkä on mun mielestä ollut tärkeitä tutkia. Ja ne on silleen ollut kiehtovaa, kun mä vedän noita miesten viikonloppuja, ja sitten me tehdään asioita just fyysisesti kehon kautta, millä me tiettyjä arkkityyppejä pyritään sitten, ei välttämättä suoraan omaksumaan sitä, vaan tutustumaan. Tutustumaan, että mitä on se soturisuussa. Mä haluan nähdä nyt sen soturienergian, ja sitten jos ei meinaa lähteä siellä, niin ryhmässä kun tehdään, niin se vielä vahvistaa sitä, että alkaakin löytyy sitä ehkä soturia, mikä on sitten siellä arjessa aika uinuvana. Tai sitten se kuningasosa, joka on sitten hyvin, hyvin omassa itsessään. Ja tässä tapauksessa kuninkaalla en tarkoita sitä tyrannia, vaan sitä, joka palvelee omaa yhteisöä, miten mä näen sen kuningasenergian. Mutta siis pointtina on se, että sen, näiden asioiden tutkiminen itsessään, sen kehon kautta, on ainakin mulle ollut tosi, tosi arvokasta. Ja sitten just, kun ei aina instanttina pääse pelkällä mielellä siihen, että nyt olen rauhallinen, vaan siinä pitää tehdä asioita. Tai sitten, että nyt musta ei ole voimaa, mutta mä lähden tutkimaan, että voinko mä alkaa generoida sitä voimaa itsessään. Se on niin tärkeä just, että tavallaan se olisi vähän niin kuin liian halpaa ja helppoa, jos me voitaisiin vaan, no niin, aktivoi voima sinussa, tai jotenkin nappi, että ei tällaisia keskusteluja edes tarvitsisi käydä, jos se olisi niin helppoa, vaan tavallaan tuoda se, että meidän hermosto, meillä on niin kuin hermostolliset yhteydet siihen, että näin mä aina toimin, tai näin mä aina pelonkaan teen, ja se kyllä on ihan oikeasti mun mielestä lihastyötä ja henkinen lihastyötä, että silloin kun mua pelottaa, niin miten mä avaan mun kehoa, tai silloin kun mun ääni värisee, niin miten mä oon silti sydän auki, ja se on kyllä se niinku työ, mitä tää on. Kyllä, ja sen takia mun mielestä on tosi tärkeää, että puhutaan myös niistä työkaluista, koska moni, joka ehkä kuuntelee, jolle nämä asiat ei ole tuttuja, ne voi olla silleen, että mitä ne puhuu tavallaan, että miten niin mukaan sä voit aktivoida itsessään vaikka turvan tunnetta, mistä sä paljon puhut. Mutta jotenkin mun mielestä se on tärkeää, koska se, että sen saa sen oivalluksen ja sit saa sen työkalun itsessään, niin sit voi kokeilla. Voi just kokeilla sitä, että miten mä lähden vaikka semmoista itsevarmaa osaa itsessäni. Ja sitten, koska aina kun tutkitaan jotain, niin silloin jos otetaan vaikka itsevarmuus, jos sä tutkit itsevarmuutta, niin todennäköisesti sä huomaat myös sen epävarmuuden. Että aina sieltä tulee niitä myös muita puolia. Ja just ainakin itse on huomannut se, että itse asiassa ne ei olekaan huonoja, vaan just se työkalu siihen, että millä sä yrität jotain tutkia, onkin tärkeä, koska se paljastaa myös sen NS-varjopuolen tai toisen puolen. Tai ehkä enemmänkin laajentaa sitä spektriä, että ei siellä ole vain yksi tunne tai olemisen tila, vaan aika monta. Niin siinä tulee se, että ai se on näin, ja sitten se on näinkin, ja tämä avautuu vaan kokeilemalla ja jotenkin heittäytymällä, ja se on mun mielestä ehkä just itsetuntemuksessa, henkisessä kasvussa se kohta, joka kysyy sitä niin kun epämukavuuden läpi menemistä, että se, että tämä ei ole aina vaan haippia ja kivaa, ja, tai harvoin ainakaan mun kokemuksen mukaan, vaan just se, että musta on niinku vastustus ja mun hermosto vastustaa. Ja miten siitä huolimatta mä kokeilen ja antaudun tavallaan sille harjoitukselle, mitä se missäkin kohtaa on, jotenkin laajentaa sitä kokonaisena ihmisenä olemista, joka sisällyttää just soturin ja tappajan ja herkän ja vahvan ja ihan niin kuin koko kirjan. Mikä sun mielestä on se mekanismi tai mikä sun ajatus siitä on, että miksi meihin on rakennettu sisään niin paljon semmoista vastustusta ja semmoista ehkä jopa nihkeyttäkin, ja Buddhakin taisi mainita, että elämä on kärsimystä tyyppisesti, niin aika silleen selkeästi se on huomattavissa, että sitä on meissä. Mutta mikä on sen tarkoitus? Miten sä itse näet? Mitä se palvelee meissä? Sen kärsimyksen vai vastustuksen? Ja yleensäkin semmoinen tietynlainen nihkeys meissä ja semmoinen raskauskin, mitä välillä on. No niinpä. Mä ehkä vähän erottelen sitä, että mä jossain määrin itse ajattelen, että
että kokonaiseen elämään kuuluu niin kuin myös kärsimys, mutta se ei ole kärsimyksen ihannointi ja se ei ole sitä, että mä itse tavallaan teen asioista kärsimystä, vaan musta se on itse asiassa vähän jopa paradoksi, että mitä enempi suostuu kokea itsessään niin kuin myös ne varjosammat puolet, viha, pelko, mustasukkaisuus, kauhu, niin itse asiassa ei se ole niin kärsimystä, kun sä suostut kokeen ne. Et mä koen, että kärsimystä tekee nimenomaan ne defenssit ja se, kun tää on niin vaikeeta ja mitä se onkaan. Ja, mä hetkeksi joo, sen verran pysäytän, avaatko sanaa defenssit? Miten sä sanoisit sen? Eli defenssit on niin kuin puolustautumisjärjestelmiä, selviytymiskeinoja, ihan niin kuin psyykkisiä mekanismeja, mitä ihan meillä kaikilla on ja täytyykin olla. Et ne on ihan niin kuin pienestä lapsesta alkaen. Niitä on vähän niin kuin karkeampia ja hienojakoisempia. Esimerkiksi vaikka huumorikin on yksi defenssi ja erittäin nerokas ja tärkeä sellainen. Mutta sitten taas on sellaisia kohtia vaikka omassakin elämässä, että mä oon käyttänyt tätä nerokasta defenssiä, vaikka mä oon oikeasti kokenut loukkaantumisen tunnetta, että mä niin kuin peitän sitä. Ja ei tavallaan, että moni tilanteet menee niin läpi eikä siinä, mutta mä en ole ihan totta, mä en ole ihan kokonainen, että silloin jos mä oon loukkaantunut, että mä nauran. Niin jotenkin se, että ne defenssit tulee myös suojaa sitä, että miten mä selviän tässä perheessä, mihin mä oon syntynyt, miten mä selviin tässä yhteiskunnassa, miten täällä kuuluu olla, mikä on musta sallittua, mikä musta ei ole sallittua. Ja sitten tietysti kun on monilla haastavia kokemuksia, vaikka lapsuudessa, nuoruudessa, niin ei ole ehkä ollut tukea tai sitä turvaa tuntea niitä tunteita läpi ja saada sitä jotenkin rakastavan aikuisen tukea, niin sitten tällaiset defenssit vähän niin kuin ryntää paikalle, että älä kato sinne, älä kato sinne. Ja mun kokemus on, että ne defenssit itse asiassa tuottaa enempi kipua kuin se itsetunteen kohtaaminen näin niin kuin aikuisuudessa. Mm. Onko olemassa terveitä defenssejä, jotka jollain tavalla jopa palvelee meitä? No on sinällään on, että esimerkiksi vaikka se huumori voi hetkittäin olla ja vaikka se, että pystyy tunnistamaan vaikka työpäivän aikana, että jos musta nousee joku vaikea tunne, niin mä pystyn ikään kuin siirtämään sitä, että juuri nyt ei ole tämä aika käydä tätä läpi ja mä palaan tähän illalla, että on todellakin, ne on niin kuin äärimmäisen tärkeitä ja just se, että mulla on itse joskus ollut semmoinen fantasia, että henkinen kasvoisi sitä, että mä pääsen eroon kaikista mun defensseistä, ja sitten on, luojan kiitos, en. Kyllä. Että on äärimmäisen viisaat systeemit, ja luojan kiitos, kaikki ei tule mulle kerralla käsittelyyn. Mutta samaan niiden suhteen saa olla vähän niin kuin, miten voisi sanoa, rakastavan valppaana, että silloin kun huomaa itse, että nyt mä kyllä niin kuin vältän, että nyt mennäänpä kohti kuitenkin. Mutta toi on niin tärkeä, itse allekirjoitan tuon, koska musta tuntuu, että aina puhutaan, jos mennään vaikka defensseihin, että sekin vähän leimataan siihen, että se olisi pelkästään huono. Ei, ja itsekin fiilistelen sitä, että kaikki mitä meissä on, niin ne on jotain tarkoitusta varten. Että ehkä just sitten mennään siihen, että missä suhteessa niitä käytetään, vaan käyttääkö ne sua. Et sit, jos on jotain haasteellista ja sitten niin aina jos se defenssi estää sinne menemisen, niin sitten se on ehkä, että sille pikkusen voi ottaa sitä vähemmäksi. Mutta sitten taas, että jotta tätä, jos oikeasti haluaa tätä arkea elää tässä yhteiskunnassa, niin niille mun mielestä on paikkaansa. Mutta ehkä tulla tietoiseksi siinä, että et okei, musta tosiaan niin kun työpäivän aikana on vaikka sitä nihkeyttä, niin voin tutkia tätä, mutta tiedätkö, nyt ei ole tämä aika, kun tässä olen vaikka puhumassa toiselle ihmiselle. Ehkä joskus on, ehkä joissain tilanteissa sille on paikkansa, mutta tästä tullaan taas siihen, että et on niin monta tapaa toimia, eikä ole semmoista yhtä, että tee aina näin ja jätä kaikki defenssit ja ole pelkää niin kuin valaistunutta sielua. Että se on yksi polku, mutta siellä se on, jotenkin itse näkee ihmisyydet, että on niin paljon värikkäämpiä, että monta polkua mennä. Mä ajattelin, että siihen liittyy aika paljon niin kuin myös nöyryyttä, mitä ihan jatkuvasti itsekin tutkin, että milloin mä mahdollisesti projisoin, eli sijoitan johonkin toiseen jotain, mitä en pysty itsessä katsomaan, koska siis näitä tapahtuu koko aikaa, että tavallaan mun mielestä se on nimenomaan vähän naivia, että ei, musta ei ole enää kato mitään, niin silloin usein alkaa paska loiskumaan ja niin, eipä vissiin, siis just näin, että tavallaan tulla kiinnostuneeksi, että millä kaikin
eri tavoin mä vältän kohtaamasta mun kokonaista ihmisyyttä tai tätä elämää, joka välillä on sellaista, että se tuntuu ja herättää epämukavuutta. Että sen kanssa me ollaan kaikki myös ihan samassa veneessä, että meillä on näitä kaikilla ja hyvästä syystä, niin kuin säkin sanoit. Että mitä vaikka myös mun itsetuntemusohjauksessa monesti, kun käydään läpi vaikka sellaisia selviytymiskeinoja, jotka on kääntynyt itseä vastaan, vaikka ylisuorittamista ja miellyttämistä ja riippuvuuksia, niin ihan aina tullaan sen äärelle. Tämä on joskus ollut se niin kuin, pelastusköysi, sen naru, että tällä mä selviin. Et lopulta se on jopa aika syvä viisaus elämältä. Mutta samaan aikaan ne ei niinku itsessään hellitä, että se on se työ, mikä tavallaan meidän täytyy itse tehdä, ja aika radikaalikin U-käännös. Et mitä jos mä nyt katsoisin tätä elämää ilman tätä mun miellyttämissuojusta tai jotain muuta. Ja se kyllä vaatii aikamoista rehellisyyttä, koska itsekin huomaa sen, että en tiedä, onko se jopa defenssi, että sitten kun tulee joku, niin sitten tulee vielä semmoinen niin kuin kieltäjä sieltä, että ei täällä ollutkaan mitään. Ja sitten, mutta mä vähän keskeytin sua siitä kurjuudesta. Pääsitkö takaisin vielä siihen kurjuuteen? Joo, ootas me nyt. Me oltiin siinä defenssikohdassa, pysäätin sut. Joo, vähän niin kuin toin sitä, että se kärsimys on myös osa elämää, mutta usein itse asiassa ne defenssit tavallaan tekee siitä kärsimyksestä sellaista, että se on niin kuin oikeaa kärsimystä, tai oikeaa ja oikeaa, mutta se tuottaa nimenomaan just mun mielestä sellaista nihkeetä ja hankaluutta. Niin ehkä jotenkin sitä, mitä mä toivoisin ja mikä on mun elämää hirveästi helpottanut, on just se, että voinko mä niinku sallia. Kyllä, että osa tätä elämää on epämukavat tunteet. Ja jos mä vaan vastustaisin ihan niitä hirveästi. Että se on nimenomaan se vastustaminen, joka tuo sitä kipua. Ja samaan aikaan siis todellakin vastustan, että en mä päässyt siitä mekanismista yhtään eroon, että mä haluaisin tuntea, että mun sydän särkyy. Totta kai mä niinku vastustan sitä. Mutta samalla mä oon liikaa saanut kokemuksia siitä, että se todellinen helpotus tulee siitä, että mä suostun kokemaan myös kivun ja suostun avaa mun sydämeen sille, että tätäkin on ihmisyys. Ja mun mielestä tää on ehkä jotain, mitä semmoinen onnellisuuskulttuuri ei hirveästi tuo näkyviin. Että on ne, että yhtälainen haastavat tunteet mun mielestä mahtuu onnellisuuteen ja merkityksellisyyteen. Niin kuin merkitykselliseen elämään mun mielestä myös kuuluu sen hyväksyminen, että tulee epäonnistumisen tunteita, tulee pettymyksiä, tulee kaikkea sitä, mitä niin kuin ainakin omalle pojallekin koittaa opettaa. Että nämä on myös elämää ja mä voin tukea ja näin, mutta sitten niin kuin jatketaan. Sitä se herättää. Et mä koen, että itse asiassa se, jos me ei suostuta kokea niitä epämukavia tunteita, niin se tuo sen nihkeyden. Joo, toi oli kyllä hyvin sanottu. Itselle jotenkin nousi sellainen mielikuva, että otetaan nyt vaikka, että sulla tapahtuu vaikka työpaikan menetys. Mä käytän nyt tosi tämmöistä lineaarista ajattelua. Nyt silleen, työpaikan menetys, 15 nihkeyspistettä. Niin. Mutta sitten, kun se on tuossa se 15 nihkeyspistettä saatavilla, niin sitten mä tuon siihen 5 pistettä lisää yrittämällä estää sen, että mä en kokisi sitä 15 pisteen nihkeyttä. Eli se yhteenlaskettu summa on 20. Se on enemmän kuin se asian kohtaaminen. Mm-hmm. Ja se on jotenkin hämmentävää, että miten paljon voimavaroja me käytetään siihen, että me yritetään estää jonkun asian hyväksyminen. Kyllä. Ainakin itse on. Ja siis tuot niin kuin samassa veneessä siinä, että edelleenkin tee sitä, mutta ehkä se pointti, mitä mä haluan tässä sanoa, jotenkin se, että mun mielikuvassa on ollut vaan silleen, että okei, sä joko vastustat tai sä et vastusta, mutta tosiasiahan on se, että siinä välissä on vielä tosi paljon erilaisia variaatioita. Ja ainakin itse olen huomannut sen, että koko ajan, niin kuin, että nyt jos on ollut vaikka 5 pistettä joskus se vastustaminen, niin nyt se on ehkä 4.2, sitten joskus on 3.8. Että se on pientä työskentelyä, eikä se ole semmoista joko tai. Joo. Ja musta tuntuu, että se on ainakin mulla ollut tosi pitkään semmoinen ajatus, että okei, että nyt jos mä valitsen tietyn polkun, että se on 2 vaihtoehtoa, että se on joko tai. Mutta jotenkin tuntuu, että aina itse elää siellä jossain keskellä, että välillä sitten onnistuu tosi hyvin hyväksyä ja välillä taas sitten niinku vastustaa ja vituttaa ja enemmän vastustaa se, että
Että jotenkin semmoinen välimaaston, se kiehtoo mua tällä hetkellä. Mua kiehtoo myös hirveästi semmoinen, ne neulan silmäkohdat, joista on vähän hankalampi mennä, koska ne ei ole niin ilmeisiä polariteetteja, että se on näin tai näin, tai mä joka hyväksyn tai en, vaan niinku just se syvä rehellisyys, että on hetkiä, milloin mä autenttisesti oon siinä, että nyt tää on näin. Ja sitten on niitä hetkiä, että tää on näin, niin mä haluan tänne, mä haluan takaisin. Ja että miten just tässä sisällyttäminen, että miten voisi sisällyttää nekin kaikki osat. Että osa musta vastustaa, mutta silti tää on näin. Ja osa musta varovasti kysyy, että milleköhän tämä on oven avaus. Mutta se on vielä pieni osa, että jotenkin niinku se suostuminen kantaa sitä monikirjoisuutta, mikä meissä on, ja olla, niin kuin suostuu kehollisesti olemaan sen kanssa, vaikka ihmissuhteiden päättymisen kriisi, tai mikä se kriisi onkaan, että mä olen sen kanssa, mitä se herättää. Ja se herättää myös tätä, että mun semmoinen niin kuin tärkeä itselleni mantra on, että elämä on sekä että, eikä joko tai. Että miten se on sekä että? Ihan loistavaa, ihan loistavaa. Toi on kyllä mahtavaa. Pitää pölliä, pitää kuunnella uudestaan. Uskon, että moni muukin kuunnelee tämän uudestaan. Saa pöllittyä tuon tuolta. Mulla oli joku ajatus tuohon. Mä menen vähän takaisinpäin. Sä heitit sanan projisoida siellä jossain vaiheessa. Oliko näin, että projisointi oli se, että kohdistaa tavallaan toiseen itsessään olevat asiat? Vai miten sä avaisit? Joo, no projisointi on oikeastaan just sitä, että mun on vaikka vaikea kohdata itsessäni, mikä voisi olla esimerkki. No mä otan aika rankan esimerkki, petollisuutta. Että musta on myös osia, jotka on petollisia ja epäluotettavia. Ja koska mun on vaikea niin kuin sisällyttää ja vaikka ottaa niistä vastuun, niin mä näen aina ulkopuolella, kylläpä tuolla ollaan sitten noin ja noin. Ja semmoinen tietty tuomitsevuus minussa ei, mutta tuolla minä pystyn tuolta ulkoa päin katsomaan tuota ilmiötä, mutta en itsessä. Niin jotenkin se aina herättää mun kiinnostuksen, jos mä huomaan mun mielenliikkeessä tuomitsevuutta, koska sitä tapahtuu tietysti niin kuin jälleen kerran ihan jokaisessa meissä, että mielenkiintoista. Ja samalla toki niin kuin on asioita, jotka on mun arvojen vastaisia ja herättää mun sitä, että okei, toi ei ole mun arvojen mukaista, fine. Mutta silloin se on sellainen vahva tunnelataus, niin kyllä mä usein koitan alkaa katsoa, että okei, että miten tuo, mitä tuomitsen ulkoa päin, ilmenee minussa. Mutta sitten mä oon saanut tästäkin aiemmin kehitettyä semmoisen, niin kuin sä sanoit aiemmin, defensin. Mä otin vähän niin kuin sellaisen naivin henkisen suojan, että kaikki mikä on ulkopuolella, niin on myös minussa, joten kaikki mitä muut tekevät minulle on oikein, koska minussakin on petollisuutta. Ja sitten mun piti taas kohdata tämmöinen toinen ilmiö kuin introjektio, joka on sitä, että mä automaattisesti sisällytän itseeni kaiken, mitä muut muhun heijastaa. Eli jos joku toinen heijastaa muhun vaikka arvostelua, niin mä otan sen heti, kyllä, olen paska, että käsi ylhäällä. Että tavallaan se, ehkä yritän sanoa sitä, että tästä projisoinnistakaan ei kannata tehdä semmoista uutta jotenkin. No niin, koska tuolla on tuomitsevuutta, minussakin on, no hänellä on sitten oikeus tuomita minua, vaan mä itse Henkko tarttiin sen, että okei, mussa on projisointia ja silti on ihan ok, että mulla on myös rajat. Ja vaikka mä olen joskus tuominut ihmisiä ja tuomitsen edelleen välillä päässäni ja toki kyseenalaistan sitä, niin silti se ei tarkoita, että mua on oikeus kohdella vaikka epäkunnioittavasti ajatuksella. Ihan loistavaa. Ja toi on mun mielestä tosi tärkeää, että tullaan taas siihen sekä, että, että tässäkin mennään siihen. Ja tossakin tuntuu, että tulee aika nopeasti semmoinen, mä en tiedä, onko marttyyri oikea sana, mutta tietynlainen semmoinen olen aina syyllinen tyyppinen skenaario, että okei, näen tuolla tota. Ja mun mielestä varsinkin tänä aikana on tosi tärkeää just se, että kaikki ei ole okei. Yep. Kaikki ei todellakaan ole okei. Nyt eletään silleen aika silleen kananmunan kuorien päällä tyyppistä aika herkkää aikaa ja nyt ollaan silleen isojenkin päätösten edessä. Jos mennään vaikka meidän hyvinvointiin, niin nyt ei tässä videossa mennä täysin, mutta just se, että on tosi tärkeää tiedostaa se, että mikä on okei, vaikka ihan hallitukselta, mikä on okei
maapallolta näin, niin kuin näiltä isoilta organisaatioilta. Ja itse, mihin viittaan esimerkiksi tässä, niin mun mielestä ei ole okei, että me esimerkiksi tuhotaan meidän maaperää erilaisilla kemikaaleilla myrkyllä. Mun mielestä se ei ole okei. niin kuin, ihan näin niin kuin siitä mun näkövinkkelistä. Mutta just se, että jos siitä menee siihen, että... Tai kaikki, mikä tapahtuu, kyllä, on okei ja hyväksyn kaiken. Ja samalla kaiken, se maa kuolee siellä. Enkä tee mitään. Tämä on juuri näin. Juuri näin. Että jos siitä lähtee sit se, että mä en tee mitään action steppejä sen asian muuttamiseksi, niin sitten se on vähän semmoista harhasta mun mielestä. Joo, mä oon samaa mieltä tossa, että kyllä mä ajattelen niinku... Meni ihan tunteisiin. Niin, meni. Ota vähän laskevaa. Että jotenkin se, että miten... Että me ei oltaisi myöskään passiivisia, että jotenkin, että mikään ei muutu, jos mikään ei muutu. Ja se, mikä mua inspiroi, että ole se muutos, jonka haluat nähdä maailmassa. Mikä se, meille on vähän eri arvot ja eri lahjat sen suhteen, mutta jotenkin se, että en mä ajattele, että nyt vaan pitää hyväksyä kaikki, että se tekisi meistä jotenkin pateettisia. Vaan ehkä enemmän se, että okei, hyväksyn, että nyt tämä tapahtuu tällaista ja... Mikä on niin kuin mussa vaikka se soturienergia? Mikä on mussa se sisäinen kompassi, joka ehkä joskus kysyy puuttumista ja sitä tulta ja sitä rajaa ja sitä toimintaa ja kohti menemistä? Mutta mä uskon, että myös se toiminta ja se tulen käyttö on paljon viisaampaa, jos meissä on myös joku hyväksyntä sen suhteen, että okei, nyt tää on näin. Ja silti mä toimin ja mikä on niin kuin tässä se... mun osuus, mun arvojen mukainen toiminta. Ehkä ymmärsit, että mä koko maapalloa pystyn muuttaa, mutta mitä mä voin tehdä? Just näin. Tosi kyllä hyvin tiivistetty. Ei enää mitään lisättävää tohon kyllä. Mutta toi on, mä vielä taas palaan jälleen kerran kysymystä projisoinnista, niin miksi kysyin on oikeastaan se, että nyt kun me ollaan oltu paljon sisätiloissa, ehkä just sen oman kumppanin, oman perheen kanssa, että miten helposti varmasti tämä aika ennen kaikkea on tavallaan jälleen kerran tehostanut sitä, että sitä projisointia varmasti tulee siellä kotona, että alkaa tulla, että hetkinen, mitä ihmettä, että tulee se kriittinen ääni, joka koko ajan syyllistää sitä toista. Ja ehkä siihen on mun mielestä hyvä hetkeksi palata, että mitä se sussa herättää. Siis on. Ja taas jotenkin tämä niinku parisuhden näkökulma tähän, että vääjäämättä se on mun mielestä yksi meidän niinku totuuskin, joka, vaikka mä en tykkää käyttää sanaa totuus, mutta mä luulen, että siinä on kuitenkin jotain toden perää, että jos me ollaan vaikka tiiviisti jonkun ihmisen kanssa, en meidän tarvitse sunkin kanssa vaan viikko tässä, niin me ei tärsyttäisi jokin toisissamme, luultavasti on saman päivän aikana. Nyt me nähdään sen verran vähän, että ollaan hullussa haipissa ja inspiroidussa. Just näin. Yes, ihan parasta. Just näin, mutta tavallaan, että luultavasti kuka tahansa ihminen, jos sä oot sen kanssa viikon, niin jossain kohtaa ärsyttää. Puhumattakaan, jos sä oot ollut sen kanssa 7 viikkoa tai 7 vuotta, niin jossain kohtaa toinen ihminen herättää ärsytystä ja monet asiat herättää ärsytystä ja voi tulla hetki, että jonkun toisen kanssa olisi helpompaa. Et jotenkin ehkä yritän sanoa sitä, että meidän päässä on kaiken näköisiä ajatuksia ja niitä ei kannata ottaa niin vakavasti, mutta ehkä niitä ei kannata myöskään aina uskoa niin vahvasti. Mä oon ollut, okei, mielenkiintoista, että mikä on vähän niin kuin se sävy, mistä tämä kohta tulee. Et mä ainakin itse se tunnistan, että jos mun ajatuksissa vähän tällaisesta niin kuin kapinallinen bitch-energia, niin sitten on heti se, että hohoja, että niin kuin, et morjens. Et tavallaan jotenkin siinä, että... Se on vähän niin kuin jopa söpöä, vähän niin kuin tulee mieleen oma 3-vuotias poika, siinä jotain samankaltaista, että äiti mä muutan pois, niin kuin sellaista. Että se on myös niin kuin rakkautta ja kiintymystä, että nyt saatat vaan niin kuin pataan, mutta silloin mun mielestä me oikeasti voidaan myös kasvaa ja katsoa, että okei, nyt musta herää tällaisia ajatuksia. Hetkinen, että onko tässä jotain muuta, onko jotain muuta, mitä mun on vaikea kohdata? Tai myös vaikka parisuhde on semmoinen paikka, jossa tosi helposti tapahtuu transferenssia, eli sitä, että me sijoitetaan toiseen meidän niin kuin niitä alkuperäisiä kiintymyshahmoja, eli äiti ja isä useimmiten. Ja mua ärsyttää nyt se, kun jostain kumman syystä se kumppani, kenet mä oon valinnut, niin herättää musta niitä samoja tunteita kuin vaikka äidin ja isän kanssa. Että tavallaan
jos mä näenkin sen niin, ja alan katsoa, että okei, että mikäs näytelmä meillä on täällä nyt niin kuin meneillään, ja okei, että onko tämä tilanne, että tämä herättää minussa taas vaikka sitä avuttomuuden tunnetta, jota mä en osannut koskaan lapsena sanottaa, niin mä jotenkin ajattelen sen, että joskus sanoin, että hyvää kärsimystä ei kannata heittää hukkaan, tai hyvää ärsytystä ei kannata heittää hukkaan, että mitä mä opin itsestäni tässä? Mitä tämä mulle näyttää? Niin voi joskus tosi nolokin katsoa, kun tavallaan järjätiä, että eihän tässä ole niinku mitään. Et miten mua niinku tällainen ärsyttää, että huhhuh. Ja sitten jotenkin, jos suostuu katsoa itsessään sen tarinan, niin usein sieltä löytyy kyllä joku semmoinen linkki johonkin paljon varhaisempaa 3-vuotiaan kohtaan, jonka maailmassa se on niinku täysin validi ajatus tai ärsytys. Hmm. Joo, ja itse ainakin tässä ajassa pyrkinyt sitä havainnoimaan, että jos siitä tulee jotain kriittistä omassa mielessä, niin sen sijaan, että sen sanotaan sille toiselle, että sä et koskaan, sä et koskaan tee ruokaa, eli että se tulisi kritiikkinä, niin sen sijaan, että se tulisi pyyntönä, että hei, voitko tehdä ruokaa? Yep. Sama asia, mutta hyvin eri sävy siinä, että miten sen kommunikoi sille toiselle. Ja ainakin itse fiilistelen sitä tosi paljon, että aina kun mulla on kritiikkiä, niin mikä on se mun toive siellä? Mitä mä toivon siltä toisella? Koska jos mä nyt rupean kritisoimaan, niin mitään ei tapahdu. Mm. Ei tukko tappeluita tai defenssejä sun muita sinne. Mutta mikä on se ydintoive? Ja joskus se ei ole edes itselle selvää heti. Mutta sitten kun aina kun pysähtyy, niin aika nopeasti se alkaa nousta, että hetkinen, mä kaipaan läheisyyttä vaikka ja nyt kapinoin tässä jotenkin ihmeellisellä tavalla. Just niin. Että kommunikoinnin muuttaminen on semmoinen, että itse on, se on oma semmoinen, mitä harjoittelen tässä hetkessä. Eikä siinä, että olisin koskaan ollut hirveän kova kritisoija, mutta mä en ole sanonut mitään sitten. Että, just niin. Että, luepa siinä sitten, joo, että mitähän se toivoo, kun se ei saa puhua helvetti mitään. Niin, arpa peliksi menee. Kyllä. Mutta toi jo, että niin kun, mun mielestä se on kanssa tosi niin kuin inspiroivaa, vähän se niin kuin luovuudenkin keino, että millä eri luovilla keinoilla mä voin ilmaista sitä ja tavallaan myös ottaa vastuun sen siitä, että mitä mä toivon ja kaipaan. Ja sitähän voi tulla toisellekin tosi inspiroivaa myös, jos me itse osataan jotenkin antaa se lahjana sen meidän pyyntö ja toive. Mutta tosin siitä pitää just olla ensin itse perillä. Ja mä en tiedä ihan suoraan sanottuna, että miten perillä me ollaan näistä asioista. Ja todennäköisesti aivan lukas. Niin, ja että onks meillä lupa vaikka, että saanko mä kaivata läheisyyttä, saanko mä kaivata, mitä se onkaan. Että siihenkin pitää olla jotenkin niin kuin lupa itsellä ensin, että mä pystyn tavoittaa sen, että okei, että nyt mä kaipaan. Että mä luulen, että kaipaus on kans sellainen ehkä sana, johon voi monilla muillakin kuin mulla liittyä, että ei ole niin turvallista. Mm. Että se kaipaus tekee minusta vaikka tarvitsevan tai ei, että onni pitää löytyä vain itsestä ajatuksia. Mm. Että jotenkin taas se, että voiko mä olla sen tunteen kanssa, että mä kaipaan ja silti antaa tämän tilan olla just niin kuin se on. Ja voiko mä vaan olla sen kehollisen kaipauksen kokemuksen kanssa ja ehkä ilmentää sitä myös jotenkin sanojen tai kehonkin kautta. Hmm. Ja toi on ainakin varmaan 1 000 000 kertaa, kun käytän tätä, mutta mun mielestä inspiroivaa. Hmm. Et jos miettii vaikka tuota kaipausta, että et senkin kanssa on sen, siinä voi leikitellä niin monella tavalla. Et siihen voi olla täysin kiintynyt, että ei, nyt minä kaipaan ja olen tosi surun. Tai sitten ainakin itse nyt tässä hetkessä, kun on 2 lasta ja sitten jos välillä ei näe ja tai on vaikka poissa kotoa, niin tulee semmoinen, että kaunis, on kaunis se kaipuu. Tulee silleen, nytkin vähän jopa melkein silmät kostuu, kun tulee hyvää lämmin kaipuu. Mm. Ja jotenkin sen kanssa on itse tai tuntunut, että et sen kanssa on tehnyt sovun. Että sitäkään vastaan ei tarvitse silleen taistella. Että se on osa ihmisyyttä ja on ihan ok, että välillä on ikävä ja kaipaa. Mm. Mutta ei se silti mun päivää pilaa siellä, missä mä oon. Koska sitten se menisi koko tavallaan se oma energian suuntaaminen sinne, missä mä en ole. Ja se, missä mä oon, ei saisi yhtään huomiota. Joo, toi on niinku hyvä. Ja mä taas aloin miettiä, että mitenköhän se olisi, jos ei voisi sallia sitä kaipausta, niin luultavasti se sitten taas vaikuttaisi sun läsnäoloon siellä muualla. Että
tämäkin on mun mielestä sitä sisällyttämistä, että mä oon täällä ja mus on kaipuu. Että ei ne niinku poissulje toisiaan. Sekä että pätee tähänkin niin, aika hyvin. Tähänkin, just näin. Mä voisin kysästä tosta, kun sä mainitsitkin läheisyyden. Se oli yksi semmoinen teema. Ja sä sanoit tuossa aiemmin, että ihan jos mietitään vaikka läheisyyttä, intiimiä läheisyyttä, että senkin voi sisällyttää siihen ihan suunnitteluun, viikkosuunnitteluun ja laittaa se sinne kalenteriin. Niin. Mä en oikeastaan tiedä, mikä mun ensimmäinen kysymys olisi tästä aiheesta, mutta nyt jos miettii vaikka, tai mä annan sulle ihan vapaasti pallon, nyt jos mennään läheisyyteen, intiimin läheisyyteen varsinkin, niin mitä haluat siitä sanoa? Tyhjä pöytä. Tyhjä pöytä. No, ehkä niin kuin, puhutaan siis nyt seksuaalisuudesta. Kyllä, joo, kyllä. Mä tarkistan vielä, että mä en ala vastaa jotain, ja sitten en mä kysynyt tota. Niin tarkistan. No, ehkä niin kuin, mä haluaisin yleisesti sanoa siitä, että mun mielestä seksuaalisuuteen liittyy tosi paljon niin kuin kulttuurillisia uskomuksia, ihan niin kuin koskien miehiä ja naisia, ja se on mun mielestä jotenkin jopa kauhistuttavaa huvittavuudessaan ja kipeydessään, että vaikka että se alue, mikä on kaikista herkin, että me ollaan alasti toisen ihmisen kanssa, että me ei sillä alueella kommunikoitaisi meidän haavoista, mitä usein myös sillä alueella on, tai meidän epävarmuuksista, tai meidän peloista, ja jotenkin ehkä se median antama käsitys seksuaalisuudesta on se, että sen kuuluu olla aina nautinnollista ja helppoa ja luontevaa, ja kun ei se aina ole. Se on myös joskus tosi herkkää ja pelottavaa ja epävarmaa. Et ehkä niin kun haluaisin tuoda sitä esiin, että se saa olla. Ja on myös tärkeitä asioita, että siitä voi olla tila puhua ja vaikka sanottaa, että hei, tässä hetkessä mä pelkään, että nautitko tästä, tai tässä hetkessä mä huomaan, että mua jännittää. Ei tarkoita sitä, että joka seksikerran pitää olla yksi niin kuin monologi. Nyt minussa herää sitä, nyt on tämmöinen. Just, nyt tapahtuu sitä. Että ei tarvitse niin kuin selostaa. Se voi olla, että sen jälkeen ei ole niitä seksikertaa. Se voi olla. Mutta se voi olla, että sille voisi olla vaikka sit joskus tilaa. Ja mä suosittelen myös sellaista, että joskus olisi semmoinen aika, että voi saada, että hei, nyt niin kuin meillä on tunti ja nyt tutkitaan meidän seksuaalisuutta ja nyt tämä saa olla sellainen kerta, vaikka tässä sanottaa enempi. Et ehkä tuoda sinnekin sitä, että se seksikin on monivivahtein, siellä on niin paljon sitä skaalaa ja tutkii sitä jotenkin turvallisesti ja sallii sen myös sisällyttää kaikkea sitä, mitä ihmisyys sisällyttää. Ja tämä vaatii siis todella paljon turvaa ja luottamusta. Kyllä. Ja toi on just mitä mainitsitkin, että me helposti jätetään ne omat haavat ja ne epävarmuudet sanottamatta. Ja mun kokemus on se myös, että sen verran lisään, että jätetään myös ne fantasiat, jätetään myös ne omat toiveet, halut, tarpeet sanottamatta. Että tuntuu, että se on tosi paljon sanottamatonta kenttää siellä ihan just sen takia, koska me ei uskalleta ja sitten me tullaan varmaan aika paljon tohon, että kuinka paljon turvaa siinä on. Mutta miten me saadaan sitten sitä keskustelua lisättyä? Helppo vastaus olisi tietenkin sen turvan lisäämisen kautta. Miten helkkarissa se tapahtuu tommoseen noin kipeään aiheeseen? Niinpä. Kyllä se voi olla, että sitä ehkä kannattaa aloittaa makuhuoneen ulkopuolella tai tuoda vaikka esiin, että hei, että kuuntelin Eeviä ja Teemua ja he puhuivat, että tästä olisi hyvä puhua tai mitä kautta hyväänsä ilmaista sitä, että mä kokisin kaipaavani tälläkin alueella jotenkin avoimuutta tai saanko mä vaikka kertoa mun seksuaalihistoriasta, jos se on niin kuin ok ja totta kai siinkin voi sopia rajat, että missä määrin. Mä niin kuin yleensä uskon, että meitä auttaa, jos me tiedetään, mistä myös toinen tavallaan tulee, että minkälaisia kokemuksia on taustalla ja minkälaisia mahdollisia haavoja sille alueelle liittyy, niin jotenkin ne pystyy siinä, tulee myös siihen turvan ja hyväksynnän piiriin, koska se itse asiassa tuo just sitä turvaa, se avoimuus, että voidaan sanottaa niitä. Saanko pysäyttää, koska tuosta herää välittömästi semmoinen ajatus. Itse kun on miehiin keskittyneen, jotenkin semmoinen miehinen eko on kuitenkin hyvin vahva. Ja tuossa jos mennään vaikka naisen seksuaalihistoriaan, niin voin kuvitella, että aika monella nousee sitten silleen, että no en välttämättä halua just nyt niitä kuulla. Joo. Et
No toi on tosi tärkeää ja tosi rehellistä. Miten me saadaan sitä, koska ja siis totta kai, niin kuin mä itse koen ihan samalla tavalla, että se voi auttaa ymmärtämään sitä, että missä tässä hetkessä ollaan, mutta realiteetti on se, että uskoisin, että monilla, voin olla väärässäkin, nostan käden pystyyn täältä, voin olla täysin väärässä ja heijastaa tässä omaa uskomusmaailmaa, mutta mun kokemus sen, mitä on jutellut miesten kanssa, että se on aika vahva semmoinen halu olla se kaikista paras ja halu olla kaikista se miellyttävin sille kumppanille. Ja sitten jos lähdetään sitä historiaa avaamaan, niin voisin kuvitella. Mulla ainakin se olisi 20-vuotiaana herättänyt sillä tavalla, että en halua tietää. Koska sitten jos siellä on jotain parempaa, esiin. Niin mä olen sitten huonompi. Ja tässä on tosi tärkeää kyllä mun mielestä huomata just ne rajat, että jotenkin... ja tämä vaatii aika paljon sisäistä kompassia, mutta ehkä niinku sydämessä se kysymys, että mikä on meidän seksuaalisuuden puolella tämän toisen tietää. Ja mun mielestä siihen ei kuulu yksityiskohdat, siihen ei kuulu se, että ei vitsi sen kallista niin tajunnan räjäyttävää seksiä jutut, vaan enempi ehkä niinku sitä kautta, että tällainen se mun historia about on, ja ehkä jotenkin, että se olisi aidosti haavoittuvaista, että mikä on se intentio, millä mä kerron tätä. Ei vaan se, että no niin, vertaappa nyt siihen sitten, että... Mikä ei varmasti ole se tarkoitus, mutta helposti se mieli kääntää sen. Ei, mutta vaikka niin kun... No vaikka oma henkilökohtainen esimerkki siten, että vaikka... vitsi, pitää oikein tunnustella, että mitä... Tässäkin tästä huomaa, että tämä on niin kuin... herkkä aihe. No, mä en käytä nyt itteeni esimerkkinä, vaan käytetään jotain kuviteltua hahmoa niin päin, että näin siis on nyt mun omia esimerkkejä. Vielä pitää se, että jollekin ihmiselle vaikka, mä käytän nyt naista, koska mä taas tapaan naisia enempi, niin että vaikka hänen seksuaalikumppanit ei ole niin paljon arvostanut hänen nautintoa, ja nyt hän on kohdassa, missä hän haluaisi harjoitella sitä, niin se voi olla hyvä vaikka sanottaa, että hei, että mun historiassa tästä ei ole pidetty niin paljon huolta, ja mua jännittää ilmaista sitä, ja mä saatan vähän täristä sen kanssa, saanko mä harjoitella. Niin kuin tällä tyylillä, tosi niin kuin lyhyt ja tiivistetty. Tai sitten vaikka, niin kuin usein meillä on joku seksuaalihistoria, meillä on joku, että miten meidät on vähän niin kuin seksuaalisoitu, ja sillä alueella olevat haavat on kaikista herkimpiä. Ja sen alueen haavoihin ehkä vielä sen haluan sanoa, että mä koen, että parisuhde on paras paikka, koska siinä tarvitsee olla niin paljon turvaa sitä jotenkin hoitaa, jos näin voi sanoa, jotta voi saada niitä aidosti korjaavia kokemuksia. Samaa mieltä kyllä. Jotenkin tykkään tosta, että niin kuin tämmönenkin aihe, mikä varmasti on monilla edelleen vaikeaa, että sitä voi pikkuhiljaa lähteä just kysymysten kautta, että hei, voinko mä kertoa, voinko mä jakaa, voitko sä ottaa vastaan, pystytkö sä pitämään tilaa, kun mä jaan tämmöistä tarinaa, tai just haluatko sä tietää sitä, että mistä, missä kohdassa mä oon nyt ja miksi mä oon päätynyt tähän, haluatko sä tietää, että jotenkin sit kun on kysymystä, niin on myös mahdollista niin kun katsoa sitä, että missä on se oma raja ja mitä just pystyy sisäistämään, ja sit välillä voi tuntua, että just nyt en pysty, mutta palataan tähän vaikka viikon päästä. Et nyt tuntuu, että on itsellä liian karvat pystyssä, ehkä jostain toisesta syystä. Niin Joo, on tosi tärkeää, että siinä on nimenomaan se, että semmoinen tietty, että me ollaan yhdessä sen puolella, että me tiedetään, että tämä on herkkä aihe, me kumminkin todella sydämessä käytetään, että tämä on nyt meidän seksuaalisuuden puolella olemista, ja sun on ok sanoa, jos se ei ole nyt se hetki, ja tämä vaatii tosi paljon niin kuin herkkyyttä, ja myös sitä lupaa vaikka sanoa, että anteeksi, että nyt tuntuu, että tämä oli musta liikaa, että nyt mä en ole vielä vaikka valmis tähän. Mutta jotenkin myös se, että on myös iso osa-alue, joka kuuluu läheisyyteen, ja jotenkin sen sille, että ei sitä olekaan, niin sekään ei ole ihan totta. Kyllä. Sekään. Kyllä. Sitten jos miettii niin kuin ihmissuhteita yleensäkin, niin
ainakin itsellä on ollut paljon sitä kokemusta ihmisten kanssa, kenen kanssa on ollut tekemisissä, että helposti se menee siihen, että sitten vaan oksennetaan, eikä välttämättä just oteta sitä toista huomioon ja mukaan siihen, että ei pelkästään seksuaalisuuden alueella, mutta kaikissa, niin mitä siellä ihmissuhteessa tapahtuu, että jos siinä ottaa, eikä se tarkoita sitä, että joka helvetin kerta pitää kysyä, että saanko jakaa, pystytkö vastaanottamaan, mutta silloin kun tietää, että nyt mennään semmoiselle alueelle, mikä on ehkä itselle vaikeaa, mikä on ehkä toiselle vaikeaa, niin mä voin antaa toisellekin tilaa ja kysyä niitä kysymyksiä, että ollaanko nyt halukkaita, tai ollaanko vaikka, voidaanko ottaa se 5 minuuttia joskus viikosta, että käydään tätä asiaa, että molemmat saa sen kokemuksen, että niin kuin mennäänkö tähän vai ei, sen sijaan, että se toinen aina oksentaa ja toinen on silleen, että en mä halua tyyli. Joo. Ja sitäkään välttämättä osata kommunikoida. Ei, toi on totta. Ja tässä kanssa mua omassa elämässä hirveästi auttanut se, että ja omassa parisuhteessa, että käydään myös vaikka ihan pariterapiassa, että siinä on se kolmas, joka myös ohjaa. Ja sitten myös ihan se, että jos on niinku latautuneita aiheita, että niille sovitaan yhdessä ajat, milloin niistä puhutaan. Ja sitten siinä sallitaan nimenomaan se, että tämä saa olla kesken. Tänne ei niinku tarvitse tulla valmiiksi tässä ajassa, vaan että voiko meidän suhde nyt sisällyttää sen, että tällainen asia on niinku tunteita herättävä ja ristivetoisia tunteita herättävä, niin kuin monilatautunut aihe on. Ja voidaanko me sallia sen olla niin? Ja että se on niin luultavasti vielä ensi viikolla ja ehkä sitä seuraavallakin. Mutta me ollaan niin paljon meidän suhteen puolella, että vaikka kerran viikossa me annetaan sille se aika ja kumpikin kertoo rehellisesti, missä menee. Mä koen, että eniten sellaista ahdistusta ja vetäytymistä ja oksentamista tulee siitä, että ei ole sovittu mitään tavallaan ehkä pelisääntöjä, että milloin tätä asiaa käsitellään ja miten. Ja usein aina semmoinen kun epämääräisyys herättää just näitä ehkä äärireaktioitakin, että taas se voi tuntua vähän niin kuin tylsältä, että sovitaan aika, mutta taas se poistaa ehkä silti sitä terää, että onko nyt oikea hetki ja tällaista kaikkea. Joo, mutta jossain vaiheessa se on hyvä olla asioille, jonka haluaa nähdä kasvavan ja aikaa. Ja itse niin kuin fiilistelin just tuossa, kun sanoit, että jollekin ihan jo se, että kuuntelisi tämän podcastin kumppanin kanssa, voisi olla ihan hyvä kokemus, että just se, että ei tarvitse välttämättä edes kommunikoida mitään, vaan kuulostella, että mitä siellä herää. Ja ei tietenkään niin kuin tarvitse samaa mieltä olla kaikesta, mutta just se, että mitä sussa herää. Ja sitten just se, että kuunnella ehkä vielä kumppanin kanssa, että mitä ehkä keskustelua se nostaa ja nostaako se jonkun semmoisen aiheen. Koska musta tuntuu, että ollaan ainakin mulle tärkeiden asioiden äärellä ja hyvin oot saanut sanotettua tässä niin tosi fiiliksissä ja nyt tästä, mitä on tässä tapahtunut. Mahtavaa ja sama teen, että vaikka me ei tavallaan olla puhuttu ydinfysiikasta ja nämä lopulta kuitenkin aika semmoiset, niin että varataan aikaa silleen, aika suht yksinkertaista, mutta sitten kun me ei tehdä niin, että mikä se on. Varsinkin seksuaalisuus miettii. Ja vaikka seksin harrastaminen tai rakastelu, mitä termiä nyt haluakaan käyttää, mutta just se, että kuinka monesti se on määritetty siellä ja kuinka paljon siihenkin liitetään sitä, että sen pitää olla spontaani. Enkä tuomitse, mun mielestä sekin on hyvä. Todellakin. Ja näin poispäin. Enkä sano sitä, että toinen on parempi, mutta enemmänkin sitä, että vaihtoehtoja on. Ja just se, että jos ei koskaan tunnustele niiden vaihtoehtojen tai ehkä kokeile, että miten se toimii, niin miten voi tietää, että onko olemassa toimivampia vaihtoehtoja. No sepä. Mutta mä haluan kysyä tuosta vielä, koska muuten se saattaa unohtua, että tässä on niin hyvin tämä aina polveilee tämä keskustelu. Niin yksi semmoinen mun mielestä, mä tässä itse asiassa eilen kävin uimassa, sato vettä ihan hulluna ja ei ollut ketään ja sai hengitellä olla omien ajatusten kanssa. Sitten tuli tämä, että tämä on se yksi asia, mitä mä haluan ihan varmasti kysyä sulta. Ja se liittyy seksuaalisuuteen siinä mielessä, että mun mielestä ehkä semmoinen vaikeimpia asioita, mitä ihmiset kohtaa seksuaalisuudessa, ei tietenkään kaikki, onhan hyväksi käyttää sun muuta, mitkä on ihan nextillä levelillä, mutta näin niin kuin tämmöisellä arkisella tasolla on se, että toinen kumppani haluaa seksiä enemmän ja toinen ei.
Joo. Ja just se, että miten sitä sitten kommunikoida silleen, että ei tule vaan niin kuin enemmän ja enemmän sitä, että toinen kokee, että okei, mä en riitä, ja toinen kokee, että tämä ei niin kuin toimi ollenkaan. Että, että mun kokemus on se, että se on yksi haastavimmista tässä alueella, tämmöisessä niin kuin arkipäivätason parisuhteissa. Niin, mitä ajatuksia, ootko törmännyt tämmöiseen ilmiöön koskaan? Olen toki törmännyt, ja ehkä tässäkin tekee mieli vielä niin kuin silleen normalisoida sitä, että varsinkin jos on niin kuin pitkä suhde, niin tällaisia vaiheita luultavasti tulee, ja että ehkä niin kuin, että se on ihan ok, että joskus on vaiheita, jos toinen haluaa enempi ja toinen vähempi, ja totta kai jotkut voi olla niin kuin tyypeiltään myös, että toinen on vaikka seksuaalisempi kuin toinen. Mutta ehkä se, mitä mä vähän haluaisin jopa niin kuin, en tiedä, onko se haastaa, mutta ehkä myös tuoda vaikka nyt femiini ja maskuliini niin kuin seksuaalisuuden erilaisuutta ehkä siten, että vaikka niin kuin femiiniseksuaalisuus ei ole usein niin kuin purkautumiskeskeistä, että sen täytyy niin kuin hinkkauksella päättyä orgasmiin, nyt ehkä vähän irvikuvaa, että sen miehelläkään tai maskuliinilla aina tarvitsisi näin olla, mutta ehkä jotenkin se, että mä ajattelen, että seksuaalisuushan on myös tosi niin kuin paljon luovuutta ja ilmentämistä ja ilmaisevaa. Että totta kai on normaalia ja todella tärkeää saada kokea sitä suhteessa ja mielellään niin kuin myös, mitä se riittävä kenellekin on, mutta voisiko senkin niin kuin ajatella, että miten sit jos nyt mä voin hyväksyä sen, että nyt vaikka tässä kohtaa mun kumppani ei halua samalla tavalla, niin miten mä sitten ilmennän sitä ja miten jotenkin otan sen lahjana. Ja kyllä tällaisessa tilanteessa mun mielestä kummallekin olisi tärkeää saada tila tulla kuulluksi siitä, että vaikka tämä herättää musta sit sitä, että onks mä, et sä sit haluu mua ja mistä se johtuu, koska useinhan me käännetään aikana itsemme viaksi kaikki. Että niitä sais niitä reality-tsekkejä, että itse asiassa tämä ei ole sun niin kuin vika, vaan tämä nyt. Eikä sen toisenkaan niin, vika. Ei kummankaan. Että tässä me ollaan vaikka juuri nyt erilaisia. Mutta sitten samalla ehkä tekisi myös mieli tuoda esiin, että onko siihen liittyen jotain latausta tai jotain, mitä ei ole purettu. Jotain just vaikka uskomusta tai mikä voisi olla siitä hyvä esimerkki. No ehkä tämä liittyy vähän myös siihen, että mitä se ehkä seksuaalinen ihanne on, että sen täytyy aina olla mega intohimoista niin kuin alusta loppuun, että voisiko tutustua niin kuin seksuaalisuuden moniin muotoihin ja vaikka, että ei aina tarvitse haluta, jotta voi antaa aikaa rakkaan ihmisen kohtaamiselle ja rakastelulle. Ja ehkä myös niin kuin sitä, että tarviiko rakastelun aina tarkoittaa penetraatiota ja yhdyntää. Et ehkä jos poistaa niitä latauksia, että seksi on sitä, että niin kuin, no mä sanon, että sen sanan, mikä tulee ekana mieleen, että nussitaan ja sitten se päättyy orgasmiin. Et voiko se olla sitä, että ollaan alasti ja hengitetään yhdessä, että ne ei tarvii päätyä millään tietyllä tavalla. Et ehkä mä poistaisin sieltä niitä käsikirjoituksen loppuosia ja antaisin siihen sitä tilaa, että aina saa lopettaa kesken, aina saa, että jotenkin se ei olisi niin semmoinen, että nyt tämän kuuluu mennä näin kohtaan. Siinä on usein paljon niitä uskomuksia ja jotenkin ehdollistumia. Tosi hyvä kyllä, ja mitä tuosta itselle nousee on just se ehkä sen tilan antaminen ja just se kuulluksi ja nähdyksi tuleminen, että jos toisella on vaikka joku tarve, että nyt otetaan nyt vaikka se, mikä itselläkin on ollut siinä kohdassa monessakin suhteessa, että minä haluan enemmän ja sitten se menee siihen, että yrittää muuttaa sen toisen käyttäytymistä, jotta se mun tavoite toteutus ja siinä on hyvin selkeä vielä se, että tavallaan just se, että niin kuin sanoit, että mihin se pitää päättyä, niin helpostihan siinä tulee se, että niin kuin kumpikin saa semmoisen kokemuksen, että mua ei ole kuultu, mua ei ole nähty ja sen mun tarve ei ole hirveän tärkeä, että se on sen. Se on tavallaan tässä suhteessa merkityksetön. Mm. Siis tämä on niinku kokemustasolla. En sano, että tämä on totta. Niin, mutta omassa se, päässä kyllä, alkaa olla se kyllä. Vesi, missä ui. Kyllä. Ja sitten ehkä helposti toisella tulee se, että ei ole riittävä, ei,
ei jotenkin, niin, että jotain on pialla tai mm-hmm. näin poispäin. Ja sitten ainakin itse fiilistelen se, että mitenkä tämä tilanne eläisi, niin olisi hyvä saada se kokeminen, että okei, mä sain sanottua, mä tulin kuulluksi, mut nähtiin. Mikä taas vaatii sen, että ei niinku välttämättä olisi heti ne nyrkit, mikä ehkä tämmöisessä haastavassa aiheessa saattaa olla, että et ollaan vähän silleen, että okei, että niinku, enkö mä riitä tai mikä musta on vielä tai tämmöisiä nousee helposti kyllä. siellä. Että aika paljon saa olla semmoisten eri tasojen kanssa tekemisissä, että okei, defenssit, mutta voinko mä nyt silti kuunnella, voinko mä kuulla, että mikä ton toisen ihmisen tarve on, että mitä hän pyrkii nyt tässäkin, että se tarve nyt ei välttämättä ole se niin kuin orgasmi siellä, vaan se voi olla sen tarpeen kanssa kuulluksi ja nähdyksi tuleminen. Että jotenkin tuntuu, että se on itsessään, mutta niin kuin tässähän se mä nyt minuutissa selitän, kuulostaa tosi yksinkertaiselta, mutta ainakin oma kokemus on ollut sekä oman elämän että myös asiakkaiden kautta, että se on yllättävän haasteellinen löytää ne kaikki tasot siihen, että päästä. Mutta mun mielestä toi kaikki, mitä sanoit, niin hyvin kyllä tunnistan itseni ja tunnistan myös jotain totuutta niissä. Ja se on niin kuin oikeasti vaatii paljon, että tämä ajattelin, että se on sellainen kysymys, jota me kysytään läpi elämään, että onko mä ok? Saanko mä olla se, kuka mä oon? Ja tähän, kuka mä oon, kuuluu myös seksuaalisuus. Ja se on tosi herkkä kysymys. Ja sit samalla, että voinko mä antaa ton toisen olla, kuka se on? Sekin on aika vaikeeta välillä, niin kuin sanoitkin. Jos on erilainen, niin jep. kuinka vaikea se on hyväksyttää. Jep. Että onhan se niin kuin HC-jogaa. Että salli, että tätä tämä paketti on ja tätä se paketti on ja että voidaanko me poistaa tästä vaatimus, mutta ei siten, mä en vaadi koskaan. Et kyllä myös se on inhimillistä, vaikka et läheisessä suhteessa. Mun mielestä se on myös ihan niinku normaalia ja tärkeätäkin kysyä itseltä, että onko mulle ok olla niinku suhteessa, jossa seksuaalisuus on juuri nyt näin, ja minkä verran me ollaan vaikka valmiit yhdessä purkaa niitä odotuksia, tai jotenkin näin, että ei tarvitse koittaa tunkea sitä ympyrää neljöstä, mutta samalla sekin on mun mielestä vähän liian nopeeta todeta yrittämättä, no niin, me ollaan nyt tällaisia, ja näin, että aina se jotenkin aito herkkyys ja se jotenkin paljastaminen siinä, missä itse on usein kyllä avaa niitä ovia jollekin sellaiselle, että miten me tehdään tämä asia. Kyllä. Yhdessä. Ja sitten jos mennään siihen, että jos me oikeasti nähdään toinen ihminen pitkässäkin parisuhteessa, niin sehän vaatii jatkuvasti avoimena olemista sille, että okei, mulla on tämmöinen käsitys tästä ihmisestä, mutta onko nämä käsitykset enää paikkansa pitäviä? Annanko mä tälle toiselle ihmiselle todellisuudessa tässä mahdollisuutta edes, vaan luokittelenko mä sen meidän 5 vuoden, 10 vuoden, 50 vuoden historian perusteella sen, että et siinäkin oma hommansa, mutta aina niissä tullaan siihen hyväksymiseen. Ja mä jos vielä tuohon palaan, tuohon seksuaalisuusteemaan, että ainakin mikä itsellä on ollut tosi tärkeä oivalta on se, että mä oon pistänyt sen toisen ihmisen vastuudelle, mikä on mun, eli mun seksuaalisuus. Että eihän mä voi täysin pistää sitä siihen, että eihän kukaan voi täysin tietyllä tavalla sitä tietää tai välttämättä edes tavallaan olla sitä varten olemassa tässä maailmassa, että se on mun tehtävä. Se on mun tehtävä ottaa vastuu siitä omasta seksuaalisuudesta. Ja mitä se sitten tarkoittaa, kun itsekin on naimisissa, niin se, siihen nyt en mene välttämättä. Mutta se on mun vastuulla. Ei sen toisen ihminen. Se toinen ihminen ei ole sitä varten siinä, että se palvelee. Se olisi ehkä 1200-luvun linnassa ollut näin, jos olisin ollut kreivinä, mutta tässä niin kuin nykytodellisuudessa se ei enää. Se on mun vastuulla. Joo, tosi rehellistä. Ja mun mielestä, kun toi niin kuin pitkä parisuhde ja seksuaalisuusteema, niin se on myös semmoinen, se on valinta. Ja myös se, mitä mä aina käytän paljon kompassina, että mikä on mun suhteen puolella olemista ja mun puolella olemista. Että joskus me joudutaan luopumaan jostain, myös vähän niin kuin sanon nyt, itsekkäistä preferensseistä. Ne ei ole vääriä, mutta tavallaan se ymmärrys, että jos mä haluan olla naimisissa tai pitkässä parisuhteessa, niin sitten se tarkoittaa sitä, että mä sitoudun tämän yhden ihmisen kanssa niin kuin tutkii seksuaalisuutta. Ja samalla mä luovun jostain muusta, mutta se on niin kuin mun valinta. Et, niin kuin sä sanoit, sä oot itse vastuussa siitä. Ja mun mielestä se tuo sellaista tiettyä niin kuin arvokkuutta aina ihmiseen. Että se ei ole aina jotenkin helppoa, mutta
mä oon valinnut näin ja mä rakastan tätä valintaa. Jep. Kyllä. Miten mä voisin olla kenellekään muulle vihallinen valinnoista, joita mä itse teen? Ja aika moni on, ja siitä, mutta se tuo just sen arvokkuuden, että omistaa sen valinnan. Ja sitten tullaan siihen mun mielestä, mitä jo puhuttiin tuossa aiemmin, että sitten kun ollaan valittu vaikka yksi ihminen, toki senkin voisi valita, että siinä olisi vaikka monisuhde, mutta siis niin kuin, minkä valinnan itse on tehnyt, niin sitten tullaan siihen, että välillä siellä on nihkeitä ja välillä siellä on niinku haastavia ja varmasti nousee erilaisia tuntemuksia, mutta sekin on valinta. Sitten jos ei ikinä haluaisi niitä kohdata, niin sitten valitsisi sen, että aina kun tulee ne, niin seuraava. Ja mun kokemus on ainakin se, että silti ne sisällä olevat asiat ei muutu. Ei se, että sä vaihdat seuraavaa aina. Ja enkä sano, että sekään on huono, jos se joku tekee valintana, niin mä en halua nyt arvottaa, että se on huonompi. Tämä on tämä henkinen. Ei vaan enemmänkin se, että ne sisällä olevat asiat silti pysyy. Että jos me ei koskaan kohdata sitä 15 pisteen nihkeyttä, mikä on siinä, aina kun se alkaa nousee 7 ja sitten me jätetään se, niin kyllä se on silti olemassa se 15 pisteen nihkeys. Jos näitä mielikuvia tässä vielä, kukaan pysyykö enää perässä. Ja oli se seuraavankin kanssa vähän eri paketissa jollain tavalla, mutta itseemme me ei voida vaihtaa, vaikka me voitaisiin toista ihmistä. Ja ainakin mun on täytynyt myös kokeilla sitä, no mitäs ton toisen kanssa, että jos mussa ei heräisi näitä asioita, no niitä herää, että mitä se olisi, jos mä harjoittelisin olemaan mun kanssa ja suhteessa. Ja se onkin niin kuin sanotaan, että parisuhde on korkeinta joogaa, niin mun mielestä se on sitä niin kuin todellakin ja ihan mieletön jotenkin heijastin valo just niihin meidän haavoittuvaisimpiin kohtiin, joita ei aina ole helppo katsoa, että vaikka mietin omaa historiaa, että silloin kun on tehnyt vähän sitä vaihtamista, tai vähän paljon, niin onhan se niin kuin paljon just ollut sitä, että niin, tätä mä sitten haluankaan itse katsoa, että juurikin näin. Ja samaan aikaan, kuten sanoit, niin just, että ei se ole mikään arvo, että väkisin pitää runnoa jonkun kanssa. Että kyllä mun kokemus on myös, että joskus suurinta rakkautta on irroittaa, mutta rehellisesti se tulee mulla silloin, kun mä oon oikeesti sitoutunut ja yrittänyt vilpittömästi olla sen suhteen puolella enemmän kuin 2 viikkoa, vaan ainakin omalla kohdalla on puhuttu ihan useasta vuodesta olla suhteen puolella, työstää, käydä asioita. Sitten kun se tulee niin kuin vilpittömästi siihen kohtaan, että kiitos, niin sitten se on kiitos. Ja sitten se on tosi arvokas myös se kiitos ja tieto siitä, että jotenkin mä kasvoin tässä ja silti tämä päättyy. Mutta se on hyvin toisenlaista kuin joku semmoinen repivä ero ja äkkiä kohti parempaa. Kyllä. Et vähän summaan jo tätä haastattelua, mitä tuossa aiemmin sanoit, että just sen omien rajojen tiedostaminen, niin tässäkin just se, että jos oikeasti niin kuin kokee, että omaa ihmisyyttä niin kuin kohdellaan väärin, niin silloin on just hyvä tiedostaa ne, että mitkä on ne omat rajat ja kuinka paljon paskaa on valmis syömään ennen kuin tajuaa, että ei tämä niin kuin homma tästä mihinkään mene. Että just se jälleen kerran se terveen rajojen tiedostaminen ja sitten taas, että on sitoutunut siihen oman kasvoon, että se on siinä saa olla hereillä, mutta sitten jos mennään ihan selkeästi siihen, että niitä koko ajan ylitetään, niin mä uskon, että siinä vaiheessa jokainen sisällään tietää, että mikä on se oikea ratkaisu. No se just, että tälläkin alueella ei ole sitä mustaa ja valkoista, ja usein myös me tarvitaan niitä kokemuksia, joissa me ollaan jotenkin toimittu tiedostamattomasti ja toimitaan silti välillä edelleen ja vähemmän ja enemmän, mutta jotenkin se, että se on vaan jotain, mitä jokainen itsessään voi tietää vilpittömästi, että onko mun mahdollista kasvaa tässä suhteessa vai onko tämä niinku draaman hinkkausta ja hiekkapaperilla hieromista ja niinku väkisin runnomista. Se on jotain, jota vaan jokainen voi itsessään sit tietää ja käydä. Juuri näin. Ja se jotenkin mun mielestä tosi inspiroiva. En nyt kannusta ketään tähän niinku kokeilemaan, mutta itsekin on silleen
varsinkin omilta mentoreilta kuullut paljon sitä, että jos tulee vaikka joku tosi semmoinen selkeä rajan ylitys, että vaikka toinen pettää, niin semmoinen kulttuurillinen niin kuin ajatushan on siinä, että se on siinä. Että tämä oli niin kuin tässä. Mutta jotenkin mulla inspiroi jostain syystä se, että kun on sitten tapahtunut tällaisia, niin niistä on menty yli, ja se on sitten jollain tavalla tehnyt jopa vahvemman siitä suhteesta. Jälleen kerran en nyt välttämättä kannusta ketään sitä niin kuin tänään tekemään, mutta se on mulle tosi inspiroivaa, että on olemassa monta tapaa ja sen ei tarvi olla just niin kuin vaikka seksuaalisuuskaan, se ei tarvi olla se yksi ainoa reitti sinne loppuun. Ja just tässäkin se, että ne haasteet ja jopa NS-epäonnistumiset, niin niistäkin voi kasvaa, mutta aina ei tarvi, että se on sitten taas se jokaisen yksilöllinen asia varmasti. Ja yksi asia on ihan varma, että pitkässä parisuhteessa tulee asioita, jotka haastaa suhdetta. Se on niin kuin ihan saletti, että ei ole sitä prinssiä ja prinsessaa, jonka kaavaa luistellaan eteerisesti utuiseen auringonlaskuun ja kaikki oli ikuisesti onnellista, vaan onko se sitten lapsi tai mikä hyvänsä asia tai ne sisäiset ilmiöt, mitä meistä tapahtuu, toisen addiktio, tulee niin sanottuja kolmansia, jotka jotenkin yrittää tulla. Et kaikissa suhteissa kysytään kyllä sitä, että miten me kasvatetaan tätä meidän suhdetta ja siitä ei niinku pääse mihinkään. Mutta se on iso kysymys, että kenenkaan mä valitsen tehdä niin ja kuka valitsee tehdä munkaan niin, koska kivireke ei voi sitten taas niinku yksin vetää, että kun siinä on kaksi ihmistä ja se suhdehan on niinku kolmas, se suhde ei ole Maija plus Pentti, vaan se on jotain, joka on Maijan ja Pentin välillä, joka kysyy niin kuin just Maijalta ja Pentiltä, että mä annan tälle ja mä otan vastaan ja mä oon kiinnostunut tästä ja että miten tämä niin kuin elää, hengittää, on tuore, eikä just se ehkä klassinen, että hän nyt on tuollainen tai tunnen hänet jo, tällainen tämä meidän suhde on ja se on jotenkin niin pölyttynyttä, että mun mielestä ehkä tarvitaan myös uudenlaista tapaa katsoa sitä suhdetta, että se ei vaan niin kuin ole ja pysy, vaan se elää ja hengittää ja silloin syke ja miten sä ruokit sitä. Juuri näin. Ja ennen kuin lähtee sitten aina syyllistään, niin voi aina kysyä sen kysymyksen, että kuin hyvin mä ruokin tätä ihmissuhdetta omilla toimillani päivittäin tai viikkotasolla. Just niin. Huikeeta settiä, Eevi. Äärimmäisen kyllä siistiä päästä juttelemaan sun kanssa. Ja tää on ollut, en tiedä kauan ollaan tässä juteltu, varmaan lähelle yli tuntia ollaan menossa reilusti. Joo. Ihan mahtavaa kyllä. Mistä me voidaan jatkaa? Sulla on hyviä settejä ainakin Instagramin puolella, videojuttuja sun muita. Onko se, mitä muita kanavia sulla on? No Instagramissa löytyy se inhimillinen itsetuntemus hashtagilla vai miten se nyt meneekään. Eikö ei ne hashtagit ole siinä? Mä oon niin urpo näissä asioissa, mutta Instagramista löytyy ja Facebookista ja sitten www.inhimillinenitsetuntemus.fi. Ja sitten lisäksi mulla on inhimillistä itsetuntemusta podcast, jossa Teemukin on ollut muutaman kerran vierailemassa ja saattaa piakkoin tulla taas. Mahtavaa. Laitetaan linkit tuonne haastattelun alapuolelle, niin sieltä voi kurkata. Ja suosittelen kyllä, että jos tämä keskustelu yhtään inspiroi sillä tasolla, mitä tämä mua inspiroi, niin sua kyllä kannattaa seurata. Niin mua ehkä aina eniten, mä en silleen on aika vähän seuraillut niin ystävien tekemisiä, mutta se on jotenkin hauskaa, kun sä aina fiidissä pomppaat, niin aina mulla tulee semmoinen kevyt, lämmin hymykkä, sieltä tulee semmoinen suurilla silmillä semmoinen, vaikutat hyvin autenttiselta, niin siitä tulee siitä jo. En yleensä edes kuuntele, mitä sanot, mutta hyvän sisällä. Nyt varmaan jotain viisasta. No, kyllä, että tämän täytyy olla hyvä, jos tuommoisilla silmillä tullaan. Et mahtavaa settiä kyllä. Ja tosi mukava oikeasti päästä juttelemaan. Mun mielestä saatiin aika hyvin tässä pulkitettuja isoja teemoja. Ja jos yhtään sua puhuttelee, niin vinkkaa vaikka sille puolisolle tai kuuntele hänen kanssa yhdessä tai ystävälle tai kelle tahansa, niin laita ihmeessä menemään, koska mä itse koen, että jo se, että näitä keskusteluja kuuntelee, niin mä oon ainakin itse kokenut sen,
kuuntelee ihmistä, jotka on kokenut vaikka enemmän tällä alalla, niin siitä ruokkii niin paljon sitä vaikka kenttää, että miten voi puhua tai mitä voi edes ajatella mahdollisena. Ja vaikka kaikki ei ole itselle ehkä siihen hetkeen, niin just se, että tiedostaa, että okei, tässä on niin kuin muutakin kuin tämä pölyttynyt tapa vaikka mennä eteenpäin. Niin vinkkaa ihmeessä kavereille, jos yhtään puhuttelee, koska se olisi mahtavaa ajatella, että joku hyötyisikin tästä meidän jutustelusta. Näin mä uskon kanssa. Mahtavaa. Iso kiitos tästä. Jatketaan taas. Ja kiitos. Kertaa. Ei muuta kuin kaikkea hyvää. Moikka. Moro. Oi että. Anni. Mä en tiedä. Se on se.